rapsakkaa päivää teille tai iltaa tai mikä nyt sitten se kelloaika sattuukaan olemaan, kun katsotte tätä videota. Mutta nyt olisi sitten tarkoitus toteuttaa tämä uhkaus, eli taisin tuossa vuodenvaihde videossa vähän sitten vähän uhkaillakin, että pitäisiköhän sitä käydä tällä Nissan Leafillä nyt sitten ajamassa ja kokeilemassa, että miten tällä pääsee tämmöisessä aika rajussa talvikelissä. Tähän vähän vaatetta, varustetta vähän vähemmäksi tässä, niin näette tekin mikä on meininki. Joo, hei tosiaankin, Nissan Leafin talvitesti olisi tässä nyt sitten tarkoitus suorittaa. Ja keli on aika raju. Tuossa oli viime yönä, niin varmaan tämän talven kovimmat pakkaset, 31 ja jotakin näytti talon mittari, kännykkä näytti 34 astetta pakkasta. Kuvaan tätä siis torstaina 4.1.2024 ja ensi yönä saattaa olla perjantaina sitten vielä kovempi pakkanen yöllä, mutta vähän hurja on kyllä keli nyt. Siihen liittyen, kun ottapa sitten ihan millä autolla tai millä kulkupelillä tahansa liikenteessä, niin nyt kun on näin hurja tämä pakkanen, niin kannattaa sitten pistää vähän lämmintä vaatetta päälle. Se ei ole mitään heikkouden osoitusta, että on pipo päässä ja lämmintä päällä ja tämmöiset kunnon toppakäsineet ja mullakin on toppahousut tässä jalassa ja toppakuteet muutenkin päällä, että pistäkää ihmeessä lämmintä vaatetta päälle. Se ei nimittäin yhtään silloin naurata, jos käy sitten niin huono tuuri, että meno loppuun ja ollaan tien varassa, niin oli sitten käyttövoima ihan mikä tahansa, niin pistäkää lämmintä vaatetta päälle. Mutta hei, tämän videon aiheeseen tosinkin palatakseni, naamakin on näköjään kuin Rosvo Roperalla. Näköjään tämmönen talviparta, pakkasparta tässä ja tukkakin taitaa olla sopivasti sekas. Anyways, hei, niin palatakseni tähän videon aiheeseen, niin kesällä käytiin ajamassa tällä 2018 vuosimallin 40 kilowattitunnin akkuversioisella Nissan Leafillä toimintamatkatestiä. Katsottiin paljonko tällä pääsee semmoisella nopealla maantieajolla, eli suomeksi sanottuna ajettiin kesäistä oikeasti voisi sanoa, että ihan optimiolosuhteissa olevaa maantietä Sataasta täältä Joensuusta pohjoiseen ja tehtiin sitten uukkari, mikä nyt sitten osoittautui semmoiseksi, että se uukkari tehtiin sitten vähän pikkasen liian myöhään. Se oli vahinko. Semmoista sattuu, vaikka tässä nyt on näitä sähköautoja tullutkin ajettua, niin semmoista sattuu näköjään ihan tämmöiselle kokeneellekin konkarille. Niin nyt olisi tarkoitus sitten katsoa, että mitenkä täällä pärjätään tämmöisessä suht rajussa talvikelissä. Tää on nyt ollut mulla yön tallissa kuitenkin. Nyt ajoin tämän tähän pihalle, olisiko tää ehkä joku puoli tuntia kerinyt tässä marinoitua tässä ulkona nyt tässä pakkasessa. Että sen verran nyt on tätä testitilannetta kemennetty ja annettu vähän niin kuin siimaa tälle Leafille, että tää on ollut tosiaankin lämpimässä. Olisikohan ollut joku semmonen noin 10 astetta tuolla autotallissa. Semmonen on nyt tässä tämä lähtötilanne. Ja niin kuin näkyy, niin tuolla vilkkuu toi lämmityksen valo. Siinä on tommonen kellonkuva, eli esilämmityksellä on nyt sitten tämä auto tässä lämmitetty. Ja kännykällä pisin tosiaankin tuon lämmityksen nyt tuosta käyntiin. Ja tuossa nyt sitten näkyy, että mikä on tämän hetken sisälämpötila. En tiedä, näyttäkö tämä mittari ihan varmasti oikein, mutta ainakin tähän asti tämä on ollut kyllä lämmin auto tämmössä nurkkapyörittelyssä, ja mitä on semmoisen 20 asteen pakkasellakin ajelu, niin ihan ok. Mut tuo nyt vähän mietityttää, että tuo on tuo tulli, se kyllä tosi laaja, ja tuo kojottaulukki on tosi laaja, että miten sieltä sitten tuo kylmyys tänne tulee. No, sitähän tässä nyt ruvetaan sitten selvittämään. Mutta hei, niin kuin tuossa nyt näkyy, niin vilkkuu toi ajastetun esilämmityksen valo, niin nyt painan tästä kerran tästä napista. Ja nyt tuolla mittaristossa lukee, että ei voida lähteä mihinkään, kun on latausjohto kiinni, mutta näytän tästä nyt yhden semmoisen ihan perusasian. Eli olipa nyt sitten käyttövoima taas ihan mikä tahansa, niin autohan kannattaa siis esilämmittää. Ihan samalla tavalla, niin kuin polttisautokin. Tämmönen sähköauto kannattaa esilämmittää. Siis nyt nämä sisätilat täältä. Niin tässä nyt näkyy, mitä menee kilowatteja tuohon ilmastoitteen kautta lämmitykseen, niin se on nyt tällä hetkellä nollissa. Eli tämä auton esilämmityshan tapahtuu siis sähköverkon virralla tällä hetkellä. Niin kuin näette, niin autossa oli latausjohto kiinni, niin sieltä tulee tämä virta ja sillä tavalla nyt sitten saadaan toivottavasti vähän enemmän toimintamatkaa ja rangeaa tämmöisellä kelillä. Ja nyt voitaisiin tästä sitten
tehdä tää ihan oikea käynnistys, niin siellä nyt sitten näkyy, että heti tuli tonne kilowatit tonne lämmitys ilmastointipuolelle ja vähän pöhinekin sitten muuttuu, että nyt varmaan sitten taisi lähteä vähän enemmän sitten tota lämmitystä päälle. Hei, tässä on nyt vähän dataa tähän. 142 kilometriä, 98% näyttää nyt toi tällä hetkellä tossa. Tosinkin talvitesti nyt, siellä on nyt 27 astetta nyt, tuolla näkyy mittari ylälaidassa. Että aika rapsakka on kyllä tosinkin keli. Aina näköjään menee sitten omaa aikansa tässä lähtemisessä, silloin nyt kello yli 2 on näköjään. Niin, hei, käydään tai ainakin olisi ajatuksena, että lähdetään nyt tuonne Outokummun suuntaan ajamaan. Eli 50 kilometriä Outokumpuun ja sitten 50 kilometriä takaisin. Mitenkä pitkälle uskaltaa ajaa ja tehdä uukkari. Sitten lähdetään ajamaan takaisinpäin sieltä ja katsotaan, mitä tämmöisellä sitten pääsee maantiellä. Ja nyt jos sitten rupeaa vähänkään näyttämään siltä, että meinaa toi akuun juissi loppua, niin sitten tehdään vähän aikaisemmin se uukkari. Ja miksi tuonne Outokummun suuntaan sinne päin on latureita olemassa? Eli jos nyt sitten sattuu nyt jotain. Tää on nyt siis sitä ennakointia, jota kannattaa siis harrastaa myös. Olipa sitten ihan mikä käyttövoima tahansa siinä kulkupelissä, niin kannattaa harrastaa. Että niin siellä on sitä latureita matkan varrella, jos nyt sitten käy semmoinen tilanne, että ei nyt sitten päästäkään. Mut hei, muutaman jutun tässä vielä sanon tuosta Leap Spysta, mikä on tuossa kännykässä nyt sitten näytillä. Niin ihan sen takia, että kun tuota Leap Spyta tässä nyt tullaan todennäköisesti aika paljon referoimaan tässä videolla, niin tiedätte sitten mitä on puheaiheena. Eli tässä oikealla puolella on toi low battery warning, eli alhaisen akun parasta se on näyttö, niin nyt siinä on tommonen lukema. Ja sitten kun painan vielä sitä kerran, niin sitten siellä lukee very low battery warning, eli erittäin alhaisen akun varauksen varoitusvalo. Suomeksi sanottuna tässä autossa siis kilppari monen. Niin on tommosia lukemia. Siellä nyt on lupaavasti semmoista 100 kilometriä. Ja niin kuin tuossa äsken sanoin, että 100 kilometriä olisi nyt sitten tarkoitus heittää tällä matkalla ajaa. Ei nyt ihan kovin lupaavalta vaikuta toi. Akun lämpötila on tommonen. Ihan positiivinen on kyllä toi nyt lukematta. Akkuhan sinänsä ei nyt siis mene ymmärtääkseni pakkasessa rikki, mutta sen sisäinen resistanssi kasvaa. Eli sieltä ei saada niin paljon sitten sitä energiaa ulos. Niin. Tiedoksi nyt. Ja tuossa ylhäällä nyt näkyy, että 3 kilowattia tällä hetkellä, tai mitä tuossa on, 3 ja jotakin, niin vedetään nyt sitten tällä hetkellä tuohon lämmityslaitteeseen. Ja semmonen reilu 30 kilowattituntia siellä on nyt akussa kapasiteettia tällä hetkellä. Mutta hei, tämmönen olisi nyt sitten tässä suunnitelma, niin. Sen verran on nyt pakko sanoa tähän, että olen käynyt Outokummussa tällä Nissan Leafillä reilun 20 asteen pakkassa. Taisi olla 23, vai mitähän silloin oli. Ja se meni ihan ok. Jäi vielä akkuhielellä, mutta nyt on niin rapsakka keli kyllä, että nyt jännittää kyllä vähän itsensäkin, että miten tässä tulee käymään ja miten pitkälle uskaltaa ajaa. Niin. Silloin taisi olla 21 kilowattituntia ja jotakin se kulutus, mutta nyt vähän veikkaa, on enemmän. Niin. Hei, pistäkää pauselle video tässä vaiheessa, pistäkää kommentteihin teidän oma arvauskautta tieto, mitenkä pitkälle tällä pääsee, mikä tulee olemaan videon lopputulema, paljonko päästään maantietä ja sitten kunhan nyt on päästy tänne takaisin tänne lähtöpisteeseen, niin vähän veikkaa, että ajan sitten pikkasen vähän ympyrää tossa ja mikä on sitten semmosen hitaan nopeuden lopputulema, että paljonko tulee olemaan maantiellä se toimintamatka ja tai mitä nyt uskaltaa ajaa ja sitten paljonko tässä sitten lopussa uskaltaa ajaa täällä vähän hitaammalla nopeudella, kaupunkinopeudella. Mutta hei, tämmönen on tää videoaihe. Nyt tuli vähän pikkasen pitkä aloitus tähän, mutta eikä lähdetä koittamaan. Tervetuloa taas videoblogin pariin ja eikä lähdetä ajamaan. Tervetuloa taas mukaan. We'll be right back.
hanskat piti vetää kouraa tässä. Mulla on mittari tuossa keskikonsolissa, 9,6 astetta näyttää. 4,5 kilowattia näyttää vetävän tuo lämmityslaite tuolla. Joo, sitä se näyttää tuo Nissan Leafi. Eikö tuo Leaf Spy tuolla. 34 kilometriä on tässä ajettu, kohta tulee puoli tuntia täyteen, 28 minuuttia ajettu, 24,1 kilowattituntia, 100 kilometriä kohti on kulutus. Äkkiseltä voisin sanoa, että aika hurja on kyllä toi kulutus verrattuna kesäkeliin. Ja joo, auton mittari näyttää 67% akuvarausta, 99 kilometriä, 98 kilometriä näyttää nyt toi toimintamatkanäyttö tuolla. Mittaristossa 60,5 kilometriä näyttää Leaf Spy, mitä on tuohon alhaisen varoituksen ilmoitukseen. Joo, mullahan on nyt tässä tää puolikas sisäkierto ollut päällä. Tässä Nissan Leafissä on tämmönen toiminto, että pistää tuon puolikkaan sisäkierron päälle, eli painaa tuota sisäkiertonäppäintä vähän pitempään, niin se vilkkuu muutaman kerran tuossa ja sit menee niinku se läppä puolikkaan se asentoon. Niin se on nyt tässä päällä ollut. Sitten jos laittaa pelkän sisäkierron päälle, niin vetää muuta aika lahjakkaasti ja vauhdilla näkee ikkunat umpeen. Nyt on muuten ruvennut tuolla ylhäällä vähän menemään huuruun näköjään jostain syystä. Mutta on muuten rapsakka keli, -30 astetta näyttää tuolla toi auton ulkolämpötilan mittari. Herranen aika, on kyllä raaka keli nyt tässä, mutta katsotaan miten pitkälle tässä nyt uskaltaa oikeasti ajaa. Nimittäin tarkoitus päästä kotiinkin asti. Ei kiinnosta nimittäin pätkän verran oikeasti tuolle tienlaitaan jäädä tämmöisellä kelillä odottelemaan. Että se voi olla tossa jossakin 60% kohdalla tehdä uukkari, jos kerta nyt vähän rupee nyt tältä näyttämään, että ei me taida sinne ihan Outokumpuun asti kyllä päästä. Tai no ehkä saatettais kyllä päästä sinne, mutta ehkä ei välttämättä takaisin. .62,5 näyttää nytten tuolla Leaf Spyssa. Tuossa on risteys. Nyt tähän uukkari tässä. Oikeesti ei kiinnosta pätkän verran jäädä tänne matkan varrelle. Nyt tähän tämmönen ratkaisu. Tähän uukkari tässä. 41,5 kilometriä nyt ajettu sitten. Tuossa taitaakin joku kuorma-auto näköjään tulla tuolta, niin päästään sitä B-saamaan sitten ehkä. Mut joo, on kyllä raaka keli, herranen aika. Sen verran pitää nyt tästä Nissan Leafista sanoa näin niin kuin talviautona. Niin on muuten siis ihan loistavaa tommosen nurkkapyörittelyyn, ehkä ei tämmöiseen pitkän matkan ajoon niin kuin maailman paras. Ja nyt tietysti pakko sanoa, että onhan tässä nyt sillä tavalla helpotettu vähän tätä testiä, että tämä auto on mulla ollut tuolla kotona autotallissa lämpimässä ish. Semmoinen 10 astetta pakkasta oli siellä, onhan se tietysti paljon vähemmän kuin 30 astetta pakkasta pitää tätä autoa ulkona. Mutta semmoinen parisenkymmentä astetta, 25 astetta mitä täällä nyt on ollut, mitä on ajanut, niin silloin rupeaa vähän tuntumaan semmoiselta, että en tiedä johtuko siitä, että kun tuo kojetaulu on niin pitkä ja niin pitkälle ulottuu tuolla, että ihan oikeasti tuo etulaite on niin jossain toisella aikavyöhykkeellä suurin piirtein, niin näköjään muuten liikennekamerasta osaa navigaattori ilmoitella. Niin tää tuntuu täältä tää kylmä niin kuin hohkavan ihan niin kuin enemmänkin, että muutenhan täällä on ihan lämmintä ja nyt kun tässä on mulla penkin lämmitinkin tässä autossa, niin sitäkin voi niin kuin hyödyntää ja kannattakin tietysti hyödyntää. Mut kyllä täältä niin kuin ihan lämmintä tulee, ei sen suhteen mitään probleemaa. Ja kun tommosella muutaman kilometrin työmatkalla tai nurkkapyörittelyssä, millä tää nyt on tullut muuten käytetty, niin silloin ei kyllä mitään hässäkkää ollut. Et tosi lämmin auto on kyllä tommoseen niin kuin nurkkapyörittelyyn ollut. Tietysti pitkiä kansanreitoja ehkä vähän vierasta, mutta nyt ne on, kun oli tämmönen pidempi reissu tässä nyt tiedossa. Mutta
kyllä tää niinku lämpiää siis ihan niin lämpimäksi, että ei tarvitse tommosessa niinku lyhyessä nurkkapyörittelyssä mitään niinku sen kummasemmin itsensä paketoida tämmöseen toppahoususysteemiin. Hurja on kyllä tuo kulutus nyt. Ja kesällä taidettiin muuten, eikö joo, katoin tässä ennen tätä lähtöä, niin kesällä päästiin Satasen maantien Taipaleella, niin 188,8 kilometriä ennen kuin meno loppu. Ja tällehän luvataan sitä vanhan liiton NETC-toimintamatkaa, tai siis niin kuin se on semmoinen laskennallinen arvo, siis se vanhan liiton laskennallinen toiminta-arvo, niin 3,5 kilometriä. En tiedä, miten semmoinen on mahdollista saavuttaa. Ehkä alamäkeä ajamalla kesäkelissä, ehkä lavetin kyydissä loput. Mutta tuota, ihan niinku älytön lukema kyllä tuntuu. No sitten VLTP yhdistetty toimintamatka-arvio on se 270 kilometriä. Ja sehän on siis uudelle Nissan Leafille, missä on akku ihan täydessä terässä. On tähän saanut parhaimmillaan ladattua semmonen 31, 32, 33 kilowattituntia muistaakseni. Mitä näyttää siis toi Leaf Spy tuolla akun varausta. Että jos uudessa on nyt niinku pakasta repäästössä Nissan Leafissä se joku 39 kilowattituntia ehkä sitä akun kapasiteettia, niinku Nissan nyt itse sitä puhuu. Sen takia Nissan nyt vaihtoi ne mallinimet, että tämä ikäinen on vielä niinku 40 kilowattitunnin versio, mutta sitten mitä tällä hetkellä vielä myydään, niin se on 39 kilowattitunnin versio. Et se pitäisi olla sitten se, mitä sitä akku on käytettävissä. Sama juttu, 62 oli aikaisempi se, ja oliko se 60? Ja nyt se on 59, se oli muistaakseni 62. Että se on se 59 olisi sitten se käytettävissä oleva kapasiteetti ja 39 tässä. Mut mitä nyt on vähän netistä itse lueskellut, niin ei sekään nyt ihan ole todellinen. Että siinäkin on vähän semmoista pelivaraa nyt sitten jätetty. Mutta ei mitään, ajellaan takaisinpäin. Katsotaan mitä se näyttää, mitä on kotipihaan takaisin. 34 kilometriä. 50,7 kilometriä näyttää Leafpaita, pitäis päästä. Voihan se olla, että sillä pääseekin. Mutta katsotaan miten käy. No niin kuin näkyy, niin pipo on jo päässä. 8,5 astetta näyttää nyt toi sisälämpötila näköjään. Ei tää nyt ihan samalla tavalla lämmintä kyllä tyynnä kuin vähän lämpimämmässä säässä. Joo, nyt tuli tää Nissan Leafin, melkein voisi sanoa, että perussynti, toi Guesstimate mittari, eli toi arvausmittari, toimintamatka arvausmittari, mikä tuolla mittaristossa on, niin se kyllä välillä aiheuttaa aikamoisia sydämen tykytyksiä. Nyt sieltä nimittäin rupesi prosentit tippumaan aika vauhdilla alaspäin. Ja nyt jos ei olisi tuota Leaf Spyta, niin saattaisi olla vähän jännä kakka tällä hetkellä. Onneksi tuossa Leaf Spyssa nyt on enemmänkin sitä totuudenmukaisempaa dataa, mitä täällä nyt pitäisi päästä. Kohta ollaan muuten nimittäin ylämyllyllä on 14 kilometriä. Ootas nyt, mitä se sanoo täällä, paljonko on perille. 17 kilometriä. Niin, mitä tässä nyt oli sanomassa tuosta Leaf Spysta, niin nyt se näyttää, että siellä olisi 45,6% niinku todellista varausta. Ja semmonen reilu 37 kilometriä todellista toimintamatkaa, kun auton mittari näyttää, että olisi 32 kilometriä niinku toimintamatkaa. Ja akun lämpötilat on muuten ihan by the way aika hyvin plussalla kaikki tuolla. Ja 15,6 kilowattituntia siellä on todellista akun kapasiteettia jäljellä nyt. Että jos
kuvitella, että joku semmoinen 10 kilowattitunti siellä olisi jäljellä, niin silloin liikutaan turvallisilla vesillä. Mutta joo, siis tämä Nissan Leafin toimintamatkanäyttö, niin tämä on kyllä niinku aika heikko esitys. Se on niinku pakko sanoa. Ja se jostain kumman syystä, niin varsinkin jos se akku on miinuksen puolella, puhutaan akun lämpötilasta, ei ulkolämpötilasta, vaan puhutaan akun lämpötilasta. Jos toi akuvaraus on ton mittarin mukaan, nyt se muuten vei vaan eestakas, että äsken oli 22%, nyt on 25%, nyt on 28%. Eli kun nyt näköjään mennään vähän alamäkeen tässä. Niin ne on prosentit veivaa välillä ihan mitä sattuu tossa. Varsinkin tosiaankin, niin kuin nyt olin sanomassa tai aloittamassa sanomaan tuossa, että kun akuvaraus on alle 50%, niin kun esimerkiksi kiihdytät tälleen pakkasella, niin siitä saattaa tipahtaa prosentit tosi vauhdilla alaspäin. Ja katsotaanhan nyt, miten ne tässä tippuu, kun nyt on ylämäki tässä. Eiköhän sitä kohta ala prosentit häviämään taas. Niin, tuo on kyllä semmonen. Semmonen kyllä vähän tuo Nissan Leafin toimintamatkan näyttö, tai siis tuo akkuprosenttinäyttö tuolla, että ei hyvää. Nyt sieltä lähti sitten toimintamatkat kanssa samalla teillä. Nyt siellä on 32 kilometriä, mitä näyttää tuo auton oma toimintamatka. Nyt siellä oli äsken tässä, siellä oli paljon enemmän, 38 vai paljon siellä oikein oli. Mutta tää on niinku ihmetyttänyt, että miksi tässä on niinku näin älyttömän iso tää heitto? Ja miksi tää sekoilee tää mittariston toimintamatka näyttöön niin kuin näinkin lahjakkaasti, kun taas sitten tuo Leafspy näyttää ihan oikeita lukemia, oikeita järkeviä lukemia tuolla. On näköjään yksi auto sitten hyytynyt tuohon tien varten näköjään. 124 Mersu on nyt sitten siinä. Asiasta toiseen tuossa eilen kävin samassa pakkassa vielä ilta tuimaan kaupassa, niin taitaa olla hinuritten sesonkin aikaa nytte. Kolme hinuria nimittäin, kolme lavettiautoa näin sillä muutaman kilometrin kauppamatkalla, niin yksi oli ilmeisesti menossa tankkaamaan ja kahden kyydissä oli sitten auto. Toinen näytti XC40 Volvolta, vähän näytti, että se olisi sähkö, ja toinen oli sitten, sekin oli Volvo se toinen, semmonen V70, ei se eka laatikkomalli, vaan siitä se seuraava, se vähän pyörempi, niin semmonen näytti olevan kyydissä, mutta joo, on tietysti keli aika raaka. Ja kyllähän se on tietysti tässäkin, että toi 12 voltin akku on varmaan se heikoin lenkki. Sähkömoottorihan tuntuu toimivaa ja toimikin, olipa sitten vaikka mitenkä paljon pakkasta. Siellä ei ole siis mitään semmosia niin kuin voiteluaineita siinä itse sähkömoottorissa tai mitään muuta tämmösiä juttuja, mitkä niin kuin olisi sitten semmosia hidasteita. Ja mulla on tässä nyt tuossa tupakasytkärissä 12 voltin liittimessä ollut tommonen USB virtaa antava tupakan syt, mikä nyt tuo oikein on, tommonen, mistä nyt näkee tuo akuvoltti, 14,5 siellä nyt on. Tää näyttää lataavan tuota 12 voltin akkua aina samalla, kun on tää auto sitten muutenkin niinku latauksessa. On kyllä varmuuden vuoksi semmosella erisellä laturilla kanssa ladannut tuota 12 voltin akkua, mutta kyllä se näyttää, että ihan hyvin kyllä näyttää sitten pitävän tuo 12 voltin akun terässään. Mutta kun tuommoista tosi pikku pätkää tuo meikäläisenkin ajo. On kyllä ladannut siis noita polttisvehkeitäkin. Niin. Kun on tuommoista nurkkapyörittelyä ollut, vaikka nyt kävisikin vähän pitemmän reissun ajamassa, niin hyvä niitä on välillä pitää terässä. Se nimittäin keljuttaa aika paljon enemmän, jos sitten se 12 voltin akku sanookin, että kun startataan, että ei oo virtaa. Mutta kulutus on jonkin verran tippunut alas, 23 ja puoli kilowattituntia 100 kilometriä kohti. Voitais tuohon Leafspyhen nyt sitten korjata vähän tuota kulutuslukemaa. Niin, en tiedä sanonko tuossa, että tuossa eilen kun olin töistä lähdössä, niin nyt kun tää oli tämmössä samanlaisessa kelissä päivän pihalla, niin tuli tuohon näyttöön semmonen jännä virheilmoitus, tai semmonen tiedoksi anto, että EV System Cold ja sitten tehoa rajoitettu, eli toi sähköjärjestelmä kylmissä, mikä nyt sitten onkaan se suomenkielinen selitys sille, niin ja akun lämpötilat oli jotain, olikohan miinus 10 vai miinus 15 vai paljonhan siellä oikein oli. Pitää laittaa screenshotti tähän videolle sitten, kunhan nyt tätä nyt editoin, mutta kyllä se rupeaa vähän tääkin tuumailemaan, että aika rapsakkaa keliä on. ja niin kuin tämähän on vielä Keski-Euroopan malli. Noin penkin lämmittimetkin piti tähän nyt itse väsätä. Jaha, onkohan sillä
taas yksi auto hyytynyt tien varteen. Niin näissä Nordic Leafissä, niin näissähän on se akun lämmitin. Tosi ei nyt ole kovin kummanen 300 wattin lämmitin. Se nyt lähinnä estää sitä, että se akku ei pääsi jäätymään. Mutta ymmärtääkseni tässä sitä ei oo. Et senkin takia nyt sitten olisi ihan fiksu, jos nyt sitten sattuu tämmöisen omistamaan, tämä on sitten käytössä ja niin pitää sitten vaikka yöt vähän lämpimämmässä paikassa, esimerkiksi vaikka autotallissa, niin kuin nyt mulla nyt on. Mutta en tiedä sitten mitä tapahtuu, jos oikeasti pitäisi tätä pihalla vaan ja vaihdaa ainoastaan tämmöisessä pakkassa sitten. En tiedä. Ehkä vähän semmoinen tieto, mitä en välttämättä haluakaan tietää. Mutta tietysti sitä 300 wattista akun lämmittimeen tehona, niin voi ehkä päätellä, että se nyt ei kovin kummonen ole. Mutta se nyt on ihan just sitä varten vaan, että se akku ei nyt pääsisi jäätymään. Mut muutenkin tämmönen sähköauto ja siis ihan polttisautokin, kun se 12 voltin akku siellä on, niin se olisi syytä pitää mahdollisimman hyvässä latingissa. Ja tällä tavalla tämä ajoakkukin, mikä tässä on se 400 voltin ajoakku, niin ihan syytä on pitää sitten niinku hyvässä varauksessa tämmöisillä kelillä, että jos on tosi matalalla noin prosentit ja voltit sitten siinä, niin se ei tee kyllä hyvää sitten, olipa nyt sitten ihan mikä tahansa akku. Ja jos nyt on sitten tämmöisellä kelillä liikkunut tämmössä kelissä ulkona, niin moni on saattanut huomata, että oikein kännykän akkukaan oikein tykkää tämmöstä kylmästä säästä, niin se on sama juttu, että kannattaa sitten pitää se hyvässä varaustasossa. Ainakin itse olen huomannut, että kylmällä kelillä niin kännykän akkukin näyttää ne, tai siis kännykän akun prosentit näyttää aika vauhdilla kyllä tuleva alaspäin. Mut hei, nyt ollaan, jos nyt sattuu vähän Joensuuta tuntemaan, niin ollaan kohta täällä Pilkon City Marketin kulmilla. 8 kilometriä, 7,8 on kotipihaan. Joskus on täältä Pilkon City Marketilta ajanut kotia. Että on tullut jo sitten toi varoitus alhaisesta akun varaustasosta. Niin, mikä nyt siis tarkoittaa tämän Nissan Leafin kohdalla, että on semmoinen 12-11-10% akun varausta, niin nyt siellä on 18, niin kyllä meidän pitäisi päästä kotiin ihan helposti. Nyt on ajettu 76 kilometriä ja tunti. 59 minuuttia hurruteltu tässä menemään. Nyt olisi pitänyt kääntyä tuonne oikealle tässä, mutta käydään vielä tuolla Lehmonrampissa kääntymässä. Tästä on joku semmoinen 3-4 kilometriä tuonne ja ajetaan takaisin. Nyt kuitenkin sen verran meillä on tässä akkua, että ja sen verran lähellä nyt ollaan tässä näitä lähihuudeja, että jos nyt sitten jotain sattuu, niin ei tule paniikki. Täältä pääsee aina pois jollain tavalla. Niin käydään nyt vähän ajamassa, koska kaikki nyt näyttäisi kuitenkin pelaavan ihan just niin kuin pitääkin. 83 kilometriä on nyt ajettu. Melkein voisi kyllä sanoa, että pikkainen pettymys ehkä tässä vaiheessa, että oli niinku toiveessa tällä pääsis sen 100 kilsaa. Oli niinku ihan mikään keli tahansa niin helposti, mutta nyt on vähän kyllä semmonen meininki, että en välttämättä ehkä nyt lähtis ainakaan yli 100 kilometrin lenkkiä tekemään. Nyt jos vaikka kuvitellaan, että asuu semmosen matkan päässä, että on työmatka 50 kilometriä ja pitäisi päästä lataamatta työpäivän jälkeen takaisin, niin saattaisi olla vähän jännä kakka kyllä housussa tämmöisellä keleillä. Tai sitten pitäisi saada se päiväksi auto jonnekin laturiin. Esimerkiksi täällä Joensuussa kuvitellaan vaikka, että käy vaikka Outokummusta Joensuussa töissä tai jotain muuta ja sitten takaisin ja ei ole mahdollista ladata päivällä, niin saattaisi olla kyllä vähän jännät fiilikset tässä vaiheessa lähteen niin kuin työpäivän jälkeen pihalla 31 asteen pakkasessa muhineen akuun ja sähköauton autolla niin kuin liikenteeseen, että saattaisi olla kyllä vähän semmoinen juttu, että en haluaisi välttämättä ajella. Et sillä tavalla, jos nyt on joku 100 kilometrin päivittäinen matka, työmatka, siis edestakaisin, niin olisi kyllä varmaan ihan fiksua saada se auto jonnekin lataukseen sitten päivän ajaksi. Mutta joo, nyt siellä on 11% tuolla mittariston toimintamatkanäytössä, vähän veikkaat, siihen kohta tulee varoitus siitä
akun varauksesta. 85 kilometriä ajettu. 2,2 kilometriä näyttää sitten Leafs, vai mitä tällä pitäisi päästä. 10,7 kilowattituntia on, mitä on akkua jäljellä. Akun lämpötilat on itse asiassa ihan hyvät. 31% Leafspain mukaan oikeasti akkua jäljellä. Siinä on muuten näköjään semmonen juttu. No nyt tuli se ilmoitus sieltä, että lataa akku, varaus vähissä. Niin se näyttää olevan sillä tavalla, kun tuota Leafspaissa katsoo, että se on se 20% kohdalla on sitten se, että se rupeaa sitten tuumailemaan, että nyt on sitten ihan oikeasti syytä latailla. Noin 400 metrin jälkeen pysy oikealla. Joo, nyt se tuota navigaattori täytyy tulla tuumata tehdä uukkari. No tehdään tässä uukkari, mutta joo, on pikkainen ehkä pettymys tällä hetkellä kyllä tää toimintamatka varsinkin. Ja vaikka onkin näin raaka tää keli. Pysy oikein. Et semmonen ajatus, että ainakin mulla nyt vähän oli tätä autoa hankkeessa, täällä nyt pääsis ihan mikä keli tahansa, missä 100 kilsaa, mutta vähän nyt näyttäis siltä, että jää kyllä 100 kilometriä sitten vajaaksi. Ja nyt on tuo pedaali tossa nyt ollut koko ajan pois päältä. Ja yleensähän tää rullaa niinku tosi hienosti ja herkästi tää auto. Mut pakko kyllä sanoa, että olisikohan tuolla alennusvaihteessa tuo öljyt sitten pikkasen vähän sitä mieltä, että on viilposta sielläkin, kun tuntuu vähän oleva vähän semmonen meininki, että ei välttämättä nyt ihan samalla tavalla rullaa kyllä, kun sitten kuvitella vaikka, että 20 asteen pakkassa, että kyllä se niinku tää keli on kyllä raaka. Hurja on kyllä säätämättä. Tätä tässä on tullut toistettua tietysti nyt monta kertaa, mutta toistelenpa tässä nyt itteni edelleenkin, että ihan älytön on kyllä tää keli, että käänny oikealle. No, tehdään nyt tämmönen video tällä kertaa. Ja niinku tuossa alussa nyt jo sanoin, että kun on näin raaka keli ja oli mikä käyttövoima sitten ihan tahansa, uusi tai vanha auto, niin pistäkää ihmeessä vaatetta päälle, että se sitten jos oikeesti käy huonosti, niin tulee viluja vauhdilla. Niin, se on vaan suurta viisautta, että varautuu siihen pahimpaan tämmöisellä kelillä. Hieno oranssi valo siellä nyt ainakin tällä hetkellä palaa. Mutta hei, tässä on nyt vähän semmoista, niin kun yrittänyt tätä autoa nyt opettaa, että ajetaan nyt vähän tämmönen pitempi setti tällä kertaa. Kun on tommoista niin kun nurkkapyörittelyä ihan täysin tämä ajo ollut, niin. Olen tässä käynyt tosissa vähän pidempiä ajolenkkejä tässä ajamassa, että toi akkukin nyt niinku kulus vähän silleen normiin ja kennot niinku sitten vähän oppis, että nyt niinku otetaan sitten teho, että se ei ole vaan sitä muutaman kilometri nurkka-ajoa vaan. Katsotaan muuten ihan asiasta toiseen, nyt kun otin tuon asian puheeksi, niin mitkä on kennojen erot siellä? 112 millivolttia on siellä näköjään oikeassa ylälaidassa. Vähän vaihtelee, mutta ei ne nyt niinku ihan älyttömät ole, että suurempiakin lukemia on joskus nähnyt, jos vetää aku ihan tyhjiin. Taisi olla silloin siinä kesässä toimintamatkatestissä vähän hurimmat kennojen väliset erot tuolla. Tuomosta on sitten kans tuolla ja tuolla nyt vasemmassa ylälaidassa sitten näkyy, että voltit on 322, vaan mitä siellä nyt oikein on, että kyllä ne sieltä on tullut aika tavalla alaspäin, ja sitten tuossa keskellä ylhäällä on toi pikkuinen ympyrä, niin siinä näkyy nyt se vihreä alue, eli tuon mukaan se nyt sitten laskee sitä akun kapasiteettia, ja itse asiassa täällä niinku taisin näyttääkin silloin, niin tänne pystyt itse määrittelemään, että onko se 15% vai vaikka 20%, vaan olikohan 25% sitten se turvaraja, sinne saa vaikka 10 pinnaa tai vaikka mitenkä pieneksi nyt sitten uskaltaakaan sen laittaa. Niin. Mutta on tämmönen Leafspainin, niin, tämmöiselle, jos nyt niinku tekniikka kiinnostaa ja haluaa vähän tätä autoa tuntea paremmin, niin on kyllä tämmöiselle insinööriluonteelle niin ihan huippulaite, huippuohjelma. 15,99 € maksoi muistaakseni tuolla Play-kaupassa, niin. Ja sitten jos sattuu tuommoinen Bluetooth-donkkeli olemaan, mikä tuon kanssa toimii, niin suosittelen kyllä lämpimästi, niin auttaa kyllä tosi paljon sitten ymmärtämään tämän Leafin sieluelämää paremmin. 4,5 kilowattia se vetää nyt tuossa
tuonne lämmityslaitteelle, ilmastointilaitteelle. Tässä on muuten semmonenkin jännä juttu. Nyt kun otetaan pakkari pois päältä, pistetään tosta vähän, tänä ei nyt vielä tähän, painetaan vähän reilummin tässä kaasua. Niin sieltä tippuu noin lämmityslaitteelle menemät tota noin kilowatit. En tiedä näkyykö ne tuolla, tai tänne näkyy muuten tuolla LeafSpine-näytöllä kanssa. Ja kunhan tuosta nyt vedetään rampista alas, niin sitten näytän, kun mennään tuohon niinku Regenin puolelle, pistetään tuo e-pedaali päälle tuosta, niin näette sitten mitä tapahtuu, niin se sitten ikään kuin vähän niin kuin näyttäisi enemmän tuonne lämmityslaitteen puolelle ottava. Noin 4,75 kilowattia näkyy nyt tuolla LeafSpinella nyt sitten se, että mitä menee lämmitykseen ilmastointilaitteelle. Mut joo, 9 kilometriä vilkuttaa tuolla mittaristossa 5%. 93 kilometriä kohta tultu. No, kohtahan se on tietysti melkein puolet siitä, mitä kesällä täällä päästiin. Se 88,8 kilometriä, että kohtahan sitä aletaan olla niillä seutuvilla tietysti. Elikkä, no joo, 9,495 kun tulee tuohon, no se taitaa tullakin itse asiassa aika lähellä. Ai nyt, että nyt toivottavasti ja todennäköisesti päästään tästä vielä kotiinkin. niin. Ja se ero tietysti nyt siihen kesäiseen hommaan on, että pahasti näyttäisi vähän siltä, että päästään tällä hetkellä kotipihaan. Mutta joo, tässä rupeaa jo vähän hämäräkin näköjään pikkuhiljaa tulemaan, niin tämähän ihan hyvä ruveta kohta pikkuhiljaa vähän päättelemään tätä videota, että tämmöisissä sumuisissa hämärissä tunnelmissa nyt sitten lopetetaan tämä video. Mutta vähän näyttäisi siltä, että 95 kilometriä on se hyvin lähellä, kunhan tuohon kotipihaan päästään, niin mitä tällä nyt sitten tämmöisessä kelissä näköjään on turvallista ajaa. Nythän ei ole siis prosentit vielä hävinnyt tuota palkista, mutta kyllähän siitä tietysti nyt vähän alkaa aika vähissä tuo akku olemaan. On kyllä aika hurikeli, mutta ei mitään. Siis muutenhan tää nyt ihan kaikki ihan ok. Pikkas oli tietysti vähän odotus, että täällä olisi vähän lämpiämpää täällä sisällä, mutta mitäs tää nyt näyttää? 8 astetta näköjään, että ei nyt ihan samalla tavalla kyllä työnnä lämmintä ainakaan tämmössä maantieajossa, kun sitten tämmössä nurkkapyörittelyssä. Tää on varmaan tää tuuli se niin laaja tosiaankin sitten toi kojetaulu on niin pitkä. Tää tuolla on niin iso semmonen alue kylmää, että se varmaan hohkaa sitten viileitä. Vähän sama juttu oli siinä ID-bussissa silloin. Silloin ei tainnut ihan näin samanlainen pakkana ollut, niin ihmettelin kanssa, että vähän semmonen niin kuin kylmä tulee tuolta kojetaulun päältä. Niin. Niin, semmonen. No nyt se ilmoitti, että erittäin alhainen akuvaraus. Vielä ei kyllä kilpparin modea tuohon tullut, mutta eiköhän hävinnyt vielä loppujakaan prosentti. 8,4 kilowattituntia on akkujen jäljellä. Se oli muistaakseni 4,4 kilowattituntia, milloin kesällä loppu menoa. Että tämmöstä. Mutta ei. 95 kilometriä tulee näköjään nyt tässä. Taidan vielä ajaa vähän tässä ympyrää nyt täällä ja tätä kortterirallia niin sanotusti, niin pistetään tuohon videon loppuun sitten, kunhan nyt on kotipihassa. Tässä on nyt sitten lopputulema. Siellä on nyt toimintamatkan kohdalla 3 viivaa ja sitten prosenttien kohdalla on 3 viivaa. Ja nyt te, jotka sitten arvuuttelitte, että mitenkä pitkälle tällä oikeasti pääsee. No okei, ehkä pikkasen nyt vähän huijasin, kun ajoin tässä tätä kaupunkinopeutta tälleen niin kuin vähän lenkkiä. Niin tässä on nyt sitten lopputulema. 102 kilometriä. 101,9 kilometriä on nyt mitä tällä uskalsin ajaa. 6,2 kilowattituntia näyttää tuo LeafSpine, mitä on akkua jäljellä, ja 18% napsahti just tuossa sitten tuohon, mitä sitten näyttää se akun varaustilaa, mutta joo,
ei tällä nyt oikein kyllä maantietä uskaltaisi ajaa ihan näin pitkää matkaa. Tätä viimeiset ehkä 5 kilometriä niin oli kyllä tämmöistä aika hissuttelua, tämmöistä 4-50 nopeutta. Että jos todellista 80 ajas, mikä on nyt siis tämän Nissan Leafin kohdalla se 88 kilometriä tunnissa, niin se on niinku todellinen 80, kun laitat se 88 tuohon vakkariin, niin ei tällä nyt kyllä oikein tämmössä pakkassa ihan niin pitkälle kyllä pääsis, tai siis niinku 100 kilometriä, mikä nyt oli odotus, mutta et ehkä semmonen 8-90 on turvallista vetää tämmöisellä kelillä maantiellä 180, mutta siinä mielessä ehkä vähän semmoinen pettymys, että oli odotukset, että tällä nyt se 100 kilossa pääsit, mutta no, päästiinhän täällä nyt 100 kilossa, mutta ei päästy kyllä maantietä. Hei, tämmönen toimintamatkatesti, ranketesti nyt sitten tällä kertaa. Rapsakka on kyllä keli ja nyt pistetään auto talliin ja pistetään sähködatsoni sitten laturiin. Ja tämmönen vielä tällä kertaa. Hei, muistakaa tilata kanava, muistakaa pistää peukkua, kommentoikaa ihmeessä ja ei muuta kuin taas sitten seuraava video. Morjens!